30 sekuntia aikaa. Joo. Penttikin kaatoi sen kahvin eilen sinne. Se oli aika hyvä. Tunnari vissiin rupeaa ihan kohta. Varo sit se uusi palomies on muuten töissä. Ai niin joo. Toivottavasti se ei putoa tuolta. Onks tää hyvin tää kaikki nyt? Hei, lopeta. SDP:n väkimieli keskustan kainaloon. SDP:n ja kokoomuksen hallitusyhteistyön jatkaminen vielä seuraavien eduskuntavaalien jälkeen ei houkuta sosiaalidemokraattien piiritason vaikuttajia. Oi sorre! Enemmistö MTV3 sunnuntai-raportin kyselyyn vastanneista SDP:n piirihallituksen jäsenistä oli sitä mieltä, että... Anteeksi. Oli sitä mieltä, että... Tosiaan. Hallituskumppaniksi kelpaa myöskin muu kuin SDP:n jäsenet. Nykyisen hallituspohjan jatkamista vaalien jälkeen heistä kannatti vain joka neljännes, eli 27%. Ja kokoomuksen sinipunan hallitusta tuki vain 7%. Eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, joka... Anteeksi.